nyt se oli se tonni. Itse sanoit, se maksaa tonni nyt. Ai vittu. Ompelukone ja kaikki nyt on verhot ja verkkot ja kaikki sekas. The dark. Voi vittu, silmät. Ja nuoli, se on jo ihan lähetää. Se on siellä nyt väärin. Mä oon sanoa, kun se ei juuri. Mä oon tullut. Mille pelastusliivi äkki? Paska jäti. Pede säilä. Nelosen. Kyllä. Me jallut ne toivottu heillä. Lesu kaljamme. Hyvä vitsi. Poppu. Jammu, on fiisha. Hei, nyt se on hachi. Nyt se on jotain. Se oli hyvä laaki. Se oli liian tiukka pallo. Nyt se otti se harjava. Päätään me pustetaan sormet sen. En mä ikinä kuullut. Sehän toi osa. Mä en oo tiennyt muuta kuin vetänyt pitkiä. Poets tuuli. Meni ohi! Joo, se oli ihan valia. On tää hyvä, kun se... Hyvä. Perus on parha. Mistä se tiedetään?
Kesä, linnut te laulaa ja sirkat soittaa, taitaa tulla kesä.